No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Viime kerrallahan me saatiin tarralaput haettua jo valmiiksi ja laitettua ne laseihin kiinni. Ja sitten seuraavaan päivään oli katsastus. Ei muuta, lähdetään suoraan katsoa, että mitä siellä kävi. Niin, ja sehän varmistui nyt, että eskortti pääsi Lahteen sinne Classic Motor Showhun omistajien helmiin näytille. Kiitti kaikille, ketkä äänesti. Pistä vaikka kommenttiin, että jos äänestit vai menikö kaikki äänet vaan kavereilta ja sitä kautta jatkoa. Mutta auto tosiaan toukokuun alussa sitten siellä Lahes nähtävillä, niin jos satut käymään, niin käy kattoo autoa lähempää ja miltä se nyt oikeasti näyttää. Toki video tulee sitten, toivottavasti nyt sitä ennen saadaan kaikkia muutoksia kuvattua tänne tupeenkin, että mitä me tehtiin. Papereitahan meillä ei suoranaisesti tähän autoon ollut nykyaikaisia, mutta meillä oli luovarit, missä oli katkeamaton historia. Ja sitten tuolta kansallisarkistosta haettiin tiedot tästä autosta, sieltä löydettiin edellisen rekisterissä olleen omistajan tai edellisen rekisterissä olleen omistajan tiedot ja siitä lähtien oli luovarit ok, niin niillä papereilla saatiin kuntoon. Mehän käytiin siellä konttorilla etukäteen jo kyselee ja varmistelee vähän, että minkä näköisiä papereita me tarvitaan ja todistuksia ja oltiin aika paljon tehty taustatyötä, niin sen osalta meni kyllä kaikki hyvin, että yritettiin kaikista muutoksista tehdä valmiiksi todistukset ja laput, että mitä ollaan tehty ja miten on tehty ja millä perusteella näin saisi tehdä, niin se meni kyllä hyvin, siinä ei ollut mitään. Noin kansallisarkistosta tulleet paperit oli ihan mielenkiintoisia, kun tuli se skannattuna sähköisenä se alkuperäinen rekisteriote. Siinähän näkyy vielä vanhan omistajan tietojen lisäksi, mikä on ammatti ja kaikki muutkin, että on vähän erilainen mitä nykyaikaan on. Pikkasen tarkemmin kerrottu siinä kaikki. Ihan mielenkiintoa lukea sitäkin. Semmoinen hommahan tässä tuli vielä vähän yllätykseen, kun kansallisarkistosta ne paperit tuli, niin auton vuosimalli on ilmoitettu 1975, vaikka tämä 74 on, ja 74 on ykköskoppanen loppunut, ja välikoppa tuli 75 myyntiin, mutta tämä on ilmeisesti ylivuotinen auto, ostettu just 74-75 taitteessa, niin se on sitten 75 merkattu. Vähän hämää tuossa noin tapahtumia ja muihinkin, kun ilmoittaa, että 75 auto, kun jos katsoo ihan viralliset tiedot, vaikka tämä nyt 74 oikeasti on, mutta se nyt on tuollainen pieni yksityiskohta. Siitä ei valitettavasti ole video, kun konttorille mentiin, mutta tässä olisi kuva, kun ollaan paikan päällä. Sitten auto oli käyty peruskatsastustarkastus läpi, jarrut, iskarit, korin, ettei ole ruostetta missään, puslat, muut, ne meni kaikki ihan ok, ei mitään. Sitten niitä muutoksia ruvettiin kirjaamaan ylös, niin siinä kyseltiin, että mitäs toi turvatankki, että siitä todistusta. No sellaistahan meillä ei ollut. Katsuri sitten kysyi, että mistä se on ostettu ja sehän oli Lautamäeltä. Sitten soitettiin Lautamäelle suoraan ja sieltä tuli kyllä pirun hyvää palvelua. Ne lupas laittaa siinä sitten todistuksen, että se on tarkoituksenmukainen ja soveltuu bensan säilytykseen, niin ne teki siitä todistuksen ja lupas lähettää sen sähköpostilla konttorille, niin sekin homma meni siinä hyvin, eikä tarvinnut sitten jälkikäteen sitä ihmetellä tai uudestaan tulla käymään. Myöhän lähdettiin sinne konttorille sitten vähän sillä idealla, että sieltä nyt tulee sitten jonkunnäköinen vikalista, vaikka auto on kunnossa, mutta että jotain tulee kuitenkin sanomista, mutta sehän meni kaikki ok. Sieltä saatiin sitten laput mukaan. Alkuperäiset kilvethän me oltiin tilattu kans tuolta sen, mikä kansallisarkiston mukaan oli ne, ja se oli tietysti tiedossakin, kun auton historia oli tiedossa. Ne ei kerennyt tulla vielä siiheksi, kun käytiin rekisteröimässä toi. Niin sitten sovittiin, että siinä oli viikon päästä oli niin kuin tarkoitus, että päästäisiin ajaa ensimmäistä lenkkiä yhteen tapahtumaa tuolla autolla. Että jos ei ne kerkeä ne alkuperäiset kilvet tulla, niin sitten laitetaan hetkeksi toiset kilvet. Eli meillä tuli ensin tuo rekisteriote ihan blankkona, että se auto ei ole rekisteröity, mutta se on hyväksytty rekisteröintikatsastuksessa. No mitä me sitten saatiin sinne merkintöihin, nämä nyt on julkistietoa, niin pystyy näyttää. Eli siellä on merkitty, että taka-akseli, Volvo 240, 4-linkki Fordi, ajoneuvon etuistuimet vaihdettu, kun siellä on ne kuppipenkit. Turvakaaret on merkattu ja sitten siinä lukee 5 pistevyöt, mutta 4 pisteethän meillä siellä on. Polttoaineen suihkutuslaitteisto, mikroskirtti. Se on V3 MS2, vähän
kirjoitusvirheet, mutta ei vaikuta mitään. Sitten penkityksestä todistettu se teho. Melu otettiin siinä ylös, ei tule sitten liikenteestä tai myöhemminkään sitten ongelmia sen puolesta. 95 desibeliä tuli tuolla kierrosluvulla ja sitten siellä on vielä jarrumuutoksista ja iskuvaimentimista muutettu. Ja sitten tuo edellinen rekisteritunnus on nyt se, mikä oli sitten siinä tullanne. Ei kerennyt tulla ne alkuperäiset kilvet, niin jouduttiin ottaa sitten hetkeksi noi, mitkä oli siellä vapaana. Sitten siinä oli auto katseltu läpi ja kaikki muutokset ja todistukset ja odoteltiin siinä vähän jännityksessä, että mitähän sieltä nyt sitten seuraavaksi kysytään, kun se tankkihomma oli, mutta ei mitään. Katsuri tuli sieltä ja sanoi, että eihän siinä ollut mitään muuta kuin kovaa ajoa tämän jälkeen. Rekisteröityhän se auto nyt ei virallisesti ollut niin kuin tieliikenteeseen vielä tuossa vaiheessa, koska ne kilvet ei kerännyt tulla alkuperäiset. Haluttiin alkuperäinen tunnus tuohon autoon vielä. Eli se on rekisteröinti katsastettu, mutta se ei ole rekisteröity vielä tieliikenteeseen. No siinä sitten vähän pähkäiltiin. Meillä oli viikon päästä oli tarkoitus, että olisi yksi tapahtuma, mihin haluttaisiin mennä ajamaan, että mitäs jos ne kilvet ei ehdi tulla. Niin sitten puhuttiin siinä, että jos ei ne ehdi tulla, niin sitten käydään hakemaan konttorilta vapaan oleva tunnus, kilvet ja rekisteröidään se sillä ja odotetaan, että ne alkuperäiset tulee ja sitten vaan muutetaan se kilpi sitten siihen alkuperäiseen. Ei mitään, me saatiin siitä hyväksytty tulos, niin sitten me lähdettiin ajelemaan kohti kotia takas. Siitä on pikkupätkää, niin pistetään ne pyöriä tähän. On muuten pelien peli. Nyt se on rekisteröinti ja muutos katsastettu. Kilpi ei ole vielä, niin mennään siirtolapuilla. Muuten pelaa hyvin. Vitosvaihe ja 3200 kierrosta vaihdetaan 80. Toimii. Vähän on ääntä. Maantiellä 80, jäähytysnesteen lämpö 57, ilman plektiä, imuilman lämpötila pyörii +5 ja +12 asteen välissä. No ne alkuperäiset kilvet ei sitten kerännyt tulla, niin sitten todettiin, että käydään hakemassa ne toiset kilvet ja mennään niillä hetki. Tapahtumaviikonloppu tuli ja meillä oli sellainen pikku ongelma, että auton sisään ei ihan hirveästi tullut lämmintä ilmaa. Että oli vähän sellainen lehmän henkäys. Pakkaston kuitenkin, niin se ei oikein ole hyvä, meinaa mennä lasit sitten jossain vaiheessa huuruu, jos 2 ihmistä hönkii siellä. Mietittiin, että mikä siinä on, oltiin ilmattu monta kertaa järjestelmää ja ei vaan meinaa tulla lämmintä ilmaa. Ja sitten ostettiin sellainen putsausaine, mutta sitten ei viititty laittaa koko järjestelmää kiertämään, ettei jostain lohkosta tai syyläristä lähde paska liikkeelle ja tukisi sitten sitä kennoa, niin tehtiin tollain viritelmää, eli laitettiin vatiin jäähytysnestettä, sinne se puhistusaine, puutarhaletkut kennon päähän kiinni ja sitten veneen pilssipumppu pyörittämään sitä. Se oli tietysti kuumaa nestettä, mitä siellä oli. Saatiin silleen liikkeelle se neste ja ei sieltä nyt ihan hirveästi, vähän sieltä tuli likaa, mutta ei silleen, että kenno olisi tukossa ja hyvin liikku neste edes takas. Sitä pyöritettiin jonkun aikaa ja sitten jätin vielä yöksi ne tonne nesteet sisään lillumaan. Vedettiin tolleen letkuluttuun ja nippareilla kiinni. Siellä on nyt kennon päässä letkut. Ja ylempi tulee pilssipumppuun, alempi on tuolla. Missä on tuolla näkyy? Kun laitetaan tuosta johto kiinni. Nyt se kierrättää tuolta kennon läpitut nestettä. Nyt sen ainakin tietää, että sen saa siellä joka puolella pyöriä, eli se imee tosta pilssipumpusta sitä nestettä tonne. Siinä on jäähytysnestettä ja sitä pesuainetta. Sitten taas kasattiin kaikkia uudestaan kokeilemaan, että miten se nyt pelaa. Ei sieltä vieläkään ei tullut niin kuumaa ilmaa, mitä sieltä meidän mielestä pitäisi tulla. Hirveä polte oli päästä kuitenkin ajamaan sinne tapahtumaan, niin sitten oli haettava tuolla akkutoiminen kuuma ilmapuhallin, että jos oikeasti meinaa käydä niin, että ei meinaa tarpeeksi tulla lämpöä, niin sitten saa vähän lämmitettyä tuulilasia auki. Sitten suuri päivä koitti, ajo oltiin lähössä ja meni ihan hyvin ensimmäinen 15 kilometriä sinne, mistä lähdettiin liikkeelle. Auto seisoi siinä pari tuntia ja oltiin lähes uudestaan liikkeelle siitä tai sinne reissuun, mikä oli se idea siinä ajossa. Päästiin 100 metriä, niin auton ykäs vähän sivu ojan puolelle ja mikä hitto tässä on.
Jatkettiin vähän matkaa, niin sitten rupesi etuakseli menee lukkoon. Pyörät ei pyörinyt enää ollenkaan. Vähän aikaa ihmeteltiin siinä ja sitten veljen työpaikalle saatiin lupa, että voidaan viedä sinne halliin vehe ja jatkaa illanviettoa sitten muissa merkeissä. Sinne oli matkaa 3 kilometriä suurin piirtein, niin etupyörät pyöri sen verran. Välillä aina yhtäkkiä veti lukkoon, mutta että talvi lunta on, niin pääsee eteenpäin. Joku 200 metriä ennen paikkaa, mihin oltiin menossa, niin etuakseli veti ihan lukkoon ja siinä oli liikennevalot, mitkä on vähän ylämäkeä, niin eihän se enää eskortti liikkunut siitä yhtään mihinkään. No sitten iskä tuli siinä takaan, niin vedettiin liina etuakseliin ja väkisin nelikkoautolla sitten se viimeiset 100 metrit. Lähdettiin viettää iltaa siinä ja todettiin, että katsellaan huomeen, että mikä juttu. Seuraavaan päivään sitten halliin ja auton luokse katsomaan, niin etuakselille ei liikkunut mikään. Ihmeteltiin, että mikä, että onko siellä jarrut, tai jarruthan ne oli joo, mutta että mikä siellä on, niin pikkasen avasi ilmausruuvia tai jarruletkuun, niin rupesi pyörimään hyvin. Eli meillä oli käynyt pedalboxinkaan pikku säätövirhe. Se ei päässyt liikkumaan tarpeeksi se säätö siellä, niin ilmeisesti se johtui siitä. Ei mitään, auto pelasi kohti kotiin siitä, että jatketaan harjoituksia omassa tallissa ja pistetään vehkeet kuntoon. Ajoin 50 metriä, niin rupesi ihan hirveä kolina kuuluu. Ei hitto, tällä ei kyllä uskalla mennä mihinkään. Että mennään takaisin tuohon halliin sisään ja katsotaan, että mikä siellä on. Nostettiin autoon, niin pikkasen oli väliä. Nyt ei ole jarrut jumis, mutta kato pyörää. Vähän on vissiin laakeri ottanut jostain itteensä. Eli meillähän oli vielä vanhat pyöränlaakerit siellä paikallaan. Ei ehditty niitä vaihtaa katsastukseen, vaikka oli kyllä tarkoitus, mutta niissä ei ollut väliä eikä mitään. Ne ei sit oikein tykännyt siitä, kun se etuakseli veti jumiin ja sitten väkisin vedettiin viimeiset hetket siinä. Ja sitten tietysti risteyksissä, kun joutui kääntämään rattia, oli vähän uraa siinä talvella, niin hakkas niin älyttömästi sitten sivuttaisliikettä, että ne meni ihan siinä. No, laakerit oli aika tiukas siellä. Jouduttiin rälläkällä vetää sitten koolia poikki. Onneksi ei tullut napaa mitään jälkeen, että se oli kyllä, veli hoiti sen homman siinä, niin teki kyllä tarkkaa työtä. Irtos hyvin. Uudet laakerit saatiin paikalle tai toiselle puolelle. Laitettiin uusi laakeri siinä ja sitten saatiin auto ajettua kotiin. Kyllä maistui taas. Pistetään siitäkin pieni videopätkä, kun ollaan kotia päin ajelemassa. Sitten kun auto on taas kotona, niin oli aikaa ihmetellä enemmän. Eli jäädä odottaa niitä alkuperäisellä tunnuksella olevia kilpiä, niin ruvettiin niille rakentelemaan sit kiinnikkeitä. Eli nehän tuli reiättömät kilvet ja magneettikiinnityksellä. Pikkasen siistimmän näköinen omasta mielestä tolleen. Niitä vähän mittailtiin ja teipillä merkkiä, että mihin kohtaan se kilpi asettuisi, että se on keskellä ja tehtiin kiinnikkeet niille. Sitten käytiin konttorilta hakemaan uudet kilvet. Nyt on sitten tämä alkuperäinen Kyminläänin kilpi. Auto alkoi muuten olemaan nipussa. Vaihdettiin tietysti toisellekin puolelle se laakeri. Ja sitten samalla laitettiin tonne repsikan puolen peilin jalan alle se 3D-tulostettu palikka. Saatiin peili istumaan nätisti ja nyt siitä näkee oikeasti ulos. Helpottaa vähän peruuttamista ja muutenkin tuolla liikenteessä menemistä, kun on tottunut peileistä kattoon. Ja eihän tuolta kuppipenkissä, kun oot kiinni ja kaareton, niin peruuttaminen aika hankalaa. No, vehje rokkaa taas. Sittenhän me päätettiin, että lähdetään ajaa uusia vikoja ulos, että mitä sieltä tulee, kun kilsoi tulee enemmän. Lähdettiin kaupungille sitten. Me lähdettiin eskortilla ja veli tuli sitten omalla transitille huoltoautoon perässä. Tyylikäs näky, kun 2 vanhaa vuorttia menee kylkiällä kaupungilla. Pikkasen se päitä käänsi. Meillähän oli tuossa lopussa tuo aikataulu tosi tiukka. Nyt sitten kun auto on rekisteröity, niin helpottaa sen puolesta ja päästään keskittyä auton ulkonäköön, että minkälainen siitä sitten loppujen lopuksi rakenneltaisiin. Nythän se oli ilman puskureita ja muutenkin sellainen, että se on tieliikennekelpoiseksi rakennettu, mutta ulkoisesti ei vielä ollut ihan sitä, mitä me haettiin. Tossa jos katsastuksessa ihmettelette, että on vähän ihmeellisen näköinen rengastus, niin johtuu siitä, että tämä autohan tuli meille kesärenkailla. Ne oli ihan loppuun ajetut ja sitten tuli jotain vanhoja sorapyöriä kilpa-ajoilta. Meillä oli vähän vanteet vielä tuossa vaiheessa sekaisin ja noilla Cosworthin vanteilla oli hyvät nastat, niin heitettiin ne sen takia tonne taakse, että hienothan ne ei ole millään tavalla, mutta niissä oli sopiva ET ja vanteen koko ja
renkaat hyvät, niin päätettiin, että mennään noilla sinne. Tai eihän se ET sopiva ole, liian sisällähän ne on, mutta sopiva sen osalta, että ne mahtuu pyöriä siellä. Sehän se oli tärkeintä, ettei ota mihinkään kiinni, niin ei tule siitäkään sit sanomista siellä katsastuksessa. Keskitytään seuraavassa videossa niihin ulkoisiin juttuihin. Yksi aika iso juttu kävi siinä, mikä harmitti kans jonkun verran ja meni vähän pieleen aluksi, mutta sekin saatiin sitten hoidettua. Tee mitään, pistä videolle tykkäys, kommenttia, kanavatilaukseen. Tällaista settiä olisi lisää tulossa, mutta kohta saadaan aikataulu tähän nykyhetkeen kiinni ja sitten saadaan näitä rakentelupätkiä ihan siitä, mitä me oikeasti täällä tehdään, eikä pelkästään tällaista höpöttämistä ja selittämistä. Ei muuta. Ensi kertaa. Moro!